Me tanssitaan ja bailataan koko yön seityy. Halutaan täyttäläinen, jos ei sano vasta kun. Kääntynyt meidän laatikoon. Meillä on täällä upeita laulajia, jotka ovat varmasti aika jännittyneitä. Nimittäin täällä taustalla on joukko loistavia muusikoita, jotka säästävät näitä semifinaalisteja. Annetaan isot aplodit. Nikkis, Frogli ja Hese. Teillä on tärkeä tehtävä täällä, kilpailijoita kovasti jännittää ja nämä tuomarit valitsevat huomiseen finaaliin menijät. Annetaan vielä kerran meille upeille tuomarille kannustusaplodit. Hyvät naiset ja herrat, ihanat viehättävät naiset saadaan tänne lavalle. Tervetuloa Martina ja Tanne. Onko hyvä muuki teillä nyt tässä? Mitä? All right. Eiköhän mene. Ole hyvä. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää minunkin puolestani. Ihan näin, että täällä on näinkin paljon ihmisiä paikalla. Mutta pitäisikö meidän päästää nuo laulajat näiden kiinnostavia pikkuhiljaa? Ymmärrän, pidetään pieni kausi. Joo, tuolla vartin kanssa. Vaikea oli. Näin mä kattelin, että mustia silmiä ei ainakaan vielä näy, että sikäli kaikki on hyvin. No te pääsitte kuitenkin kaikesta päätellen ratkaisuun. Pakko, kun on demokratia sellaista, että pakko jonkinlainen ratkaisu on syntyä. Näin se elämä menee ja huomisessa finaalissa esiintyvät siis Susanne Jaakkola, Annina Seppälä, Annikka Bergerin ja Oiva Tyyskä. Kiitoksia jutusta.
qué cosa te toca. Mi corazón de oro, este es un santo. Dame el coro, eres tu canto. Eres on fire.